Moodlessa voi hyödyntää suoritusten merkintää tällä tavalla, joko niin, että oppilas voi itse rastittaa ne tehtävät, ne aktiviteetit tai resurssit, joita hän on jo suorittanut. Tai sitten niin, että tämä tapahtuu automaattisesti annettujen ehtojen mukaisesti. Jokaisessa resurssissa ja aktiviteetissa on erilaisia ehtoja. Jos et halua tätä toiminnallisuutta käyttöön, valitse älä huomioi. Jos haluat, että suoritus näkyy ehtojen mukaisesti, valitse kolmas vaihtoehto. Monissa aktiviteetissa ja resurssissa ainoa ehto on, että opiskelija avaa tämän kohteen. Tehtävässä taas voi vaatia arvosanaa ja tentissä jopa kaikkien yrityksen käyttöä. Foorumissa taas voi vaatia, että on osallistunut tarpeeksi monella eri tavalla keskusteluun.